Aion tehdä nopean arvion tästä magneettisesta korttilompakon pidikkeestä. Ensinnäkin rakastan sitä, että se on erittäin tyylikäs, pieni ja söpöissä väreissä. Minulla on tarjota paljon söpöjä värejä. En ole sellainen, joka tykkää kantaa laukkua tai isoa paksua lompakkoa, joten tää on täydellinen. Sinun tarvitsee vain liuuttaa kortit sisään, ja kun haluat ottaa jotain ulos, voit työntää alhaalta noin, vedä se läpi tai voit kääntää sen ympäri ja työntää kortit. Ja kautta superhelppo käyttää. Tarttuu suoraan MagSafe-kotelosi taakse. Ja se vain magneettisesti kiinnittyy siihen todella tyylikkäästi. Itse asiassa siinä on melko vahva pito, joten mun ei tarvitse huolehtia sen putoamisesta tai muusta vastaavasta. Todella mukava ja kätevä, joten jos etsit jotain, joka on hieman helpompaa kuin kantaa isoa käsilaukkua,